Kiilikaivo tuolla noin. No, ota. Noin, hyvä. Se katoo siihen. Olis pian mennä toista puolta. Mä kuolin. Ei hauska yhtä. Joka ne muut jäi jumittama. Aina toi ylhäältä. Joka nyt tänne alas. Noin hienoa kaverit. Hoiditte homman. Jaa, thank you. Thank you very much. Noni. Let's go, dudes. Sanoi joku. Kuka oli se sitten olikaan, joka niin sanoi? I'm siihen. Perkeleen mä kuolin. Mä kuolin taas. Thank you.
No ramboilu. Mä selvisin. Hienosti. Voin. Raha. Kaikki tänne rahat. Sitten ei tunnu olevan mitään. Nope, but... Mitä liian meinaako? Mikä mä olisin vähän nopeampaa? Toi toinen tyyppi, en tiiä. Onko? Mä liikkuu sen kaikkea vähän nopeammin. En tiedä yhtä. Aha, tähän suuntaan. Checkpoint. Jaa, mitäs nyt? Tapahtuu pomoko. Nähdään hetken kuluttua. Vinti tekee jotain omaa. No mitä se sanotaan? No, ah, ne. Jaa, nyt on hyvä. I see you did not heed my warning. Or perhaps you think yourself strong enough to face me. If I weren't pressed for time, I just might consider it. Imperius, stop this madness. Diablo is the enemy here, not the Nephilim. Tyrael, I will deal with you soon enough. I will... What's this? No! Diablo has reached the Arch! No. Diablo has begun extinguishing the Crystal Arch. That's why the angels have fallen. If its light should go out forever. We must defeat Diablo before that happens. Diablo's vile corruption bars our path. Diablo. Diablo on kaiken takana. Niin se on. Mitäs nyt mä ehtin huomata tuota? Mitäs nytten tapahtuu? Crystal Arch. Find Diablo. Aha, me ollaan tässä tällaisessa vaiheessa tarina. Ja Diablo jäi tytö. Ja nyt tuntuu sit tää loppuu. Kai tää tarina voi nyt jo loppua. No en mä tiedä yhtään, onko se tarina 60 leveliä asti. Ei olla, ettei oo. Hyvä, että on 30. Yhtään tiedä.
Sitten tää tarina juonia. Ja sit me taisi tulla itse Diabloa. Astana. Vittu, missä se kuuna on perus? Perkele, mä kuolen. Joo, en mä osaa pelata yhtä. Tää on eka kerta vasta, kun mä tässä tälle tarinamoodin pelaan. Pitäis silleen, mikä yllätys oli. Tää nyt, mitä tapahtuu? Oho, Resurrection tapahtuu. Mä ees huomannut. Vittu. Diablo kanssa on kova. Joo. Tosi hauska. Pääkät vaan vaikenee ihan koko ajan. Niin kuin mä aikaisemminkin sanoin. Ei pidä pettyä ekoihin päättyä. Vähän vaikenee. Ja siisti sille. Perkele. Laittaa. Let us see how you fare in my realm of terror. Osa 2. Ah, mikä toi nyt oli? Only by defeating us can you return to your own realm. But none have ever crawled from it. Tämmönen juttu. Side of Diablo. Jotenkin tuntuu, että tää peli loppuis nyt. Pääsi joku pääkkä. Mä en tiedä yhtään, mitä tässä tapahtuu. Joo. Tuntuu, että tää porukka vipeä vaan tähän pomoon. Tämmönen Diablo back. Myös tää on kaikkien pahin. Miten tässä voi tapahtua, en mä tajua, että jatkuuks tää peli oikeesti vielä vai loppuuks tää. Miten näistä jatkoi 60 leveli? Me ollaan sitä pelat uudelleen ja uudelleen ja tasoi sitten vai? Mä en tajua. Vittoo. Meni punaiselle.